Tervetuloa teille kaikille tämänvuotiseen pääsiäisvaellukseen. Lähdemme siis aikamatkalle aina 2000 vuoden taakse. Saavumme pian Jerusalemiin ja siellä onkin jo alkamassa suuri pääsiäisjuhla. Ja sen tähden kaupungissa on hyvin paljon ihmisiä. Jeesuskin on tullut juhlille, mutta tällä kerralla hän ei kävele, vaan hänen kulkuvälineensä onkin aasinvarsa. Tielläken vaeltaa, ken aasilla ratsastaa, maahan on laskettu vaatteita, lehtiä oksia. Kuorari rappi nyt on matkalle lähtenyt, noussut on satula ratsunsa, kuitenkin kuningas. Kruunua valtikkaa et lainkaan sä nähdä saa, mahtavat ovat kuolla suurissa saleissa. Ihmisen pojan tie nyt kaupunki suuren tie, suosio satojen ihmisten vaihtuu jo syytökseen. Saavumme seuraavaksi yläsaliin, ja siellä eräänä torstai-iltana Jeesus oli opetuslapsiensa kanssa syömässä yhteistä pääsiäisateriaa. Illan ruokana oli leipää, lampaan lihaa sekä yrttejä. Juomana miehillä oli hyvää viiniä. Aterian aikana Jeesus kertoi surullisen uutisen. Kohta heidän pitäisi erota toisistaan, ja että tämä on heidän viimeinen yhteinen iltansa. Opetuslapset eivät sitten millään halunneet ymmärtää, mitä ihmettä Jeesus sanoillaan tarkoitti. Seuraavaksi Jeesus otti käteensä leivän, jonka hän siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen: ottakaa ja syökää. Tämä leipä on minun ruumiini. Sitten Jeesus otti viinimaljan. Sitten Jeesus kiitti Jumalaa ja sanoi: ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä viini on minun vereni. Sitten kun minä en ole enää täällä, muistelkaa minua. Ja jakakaa yhdessä leipää ja viiniä.
Yhteisen aterian päätteeksi Jeesus opetuslapsineen lauloivat kiitosvirren. Voimme nyt osallistua myöskin yhteessä tähän virteen. Herraa hyvää kiittäkää. Herraa hyvää kiittäkää. Veisattuaan kiitosvirren, Jeesus opetuslapsineen lähti Getsemanen puutarhaan. Jeesus halusi mennä sinne rukoilemaan. Me lähdemme myöskin eteenpäin heitä seuraamaan. Kun Jeesus ja opetuslapset saapuivat Getsemanen puutarhaan, Jeesus pyysi opetuslapsiaan mukaansa sillä tavalla ja pyysi, että hekin valvoisivat ja rukoilisivat hänen kanssaan yhdessä. Mutta eipä sitä kauaa kestänyt, kun opetuslapsiin iski väsymys ja yksi toisensa jälkeen nukahti. Rukoilemme tämän virren sanoin. Enkeleiden kanssa luoja maailmaa taivastaansa katsoo, meitä rakastaa. Isän kädestänsä leivän lahjoittaa, vaaroissa hän suojaa, pahan karkoittaa. Rukoukset kuulee, niihin vastaa hän, ohjaa askelemme kautta elämän. Ja taas matkamme jatkuu. Vieraalla maalla kaukana on kumpukivinen. Sen kolon kerran muotoinen. En rakas Jeesus ymmärtä, voi kärsimystäsi. Valuotan, että sovitit myös minun syntyni. Kesken Jeesuksen rukouksen tuli puutarhaan suuri joukko miehiä. Heillä oli aseet mukanaan. Kun Jeesuksen opetuslapset huomasivat tämän uhkaavan porukan, lähtivät he nopeasti pakoon suuresti peloissaan. Sitten Jeesus vietiin maaherra Pilatuksen eteen tuomittavaksi. Jeesusta syytettiin muun muassa siitä, että hän pilkkasi Jumalaa ja että oli sanonut olevansa Jumalan poika.
Kun Jeesus sanoi itseänsä Jumalan pojaksi, niin siitä syystä hänet tuomittiin kuolemaan ja naulattiin ristille. Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Ja se päivä, jolloin Jeesus kuoli, oli pitkä perjantai. Sä kuolit, että pääsisin Jumalan lapseksi, ja taivaan tiellä seuraisin sinua, Herrani. Taivaaseen tornin aukaisit, kun voitit kuoleman, ja siksi aina sinua voi Jeesus rakastan. Kun Jeesus oli kuollut, tulivat hänen ystävänsä ja ottivat hänet pois ristiltä. Sen jälkeen Jeesus haudattiin kallioon hakattuun luolaan. Ja lopuksi luolan eteen vieritettiin suuri kivi. Suuren kiven vieritti hän syrjään haudan suulta. Suuren kiven vieritti hän syrjään haudan suulta. Viikon ensimmäisenä päivänä aamulla varhain tuli 3 naista haudalle. Heidän nimensä olivat Maria, Salome ja toinen Maria, Magdalena. Heillä oli mukana tuoksuvia voiteita ja aikoivat siten voidella Jeesuksen ruumiin. Sellainen tapa nähkääs oli siinä maassa. Kävellessään paikalle heidän mieleensä tuli kuitenkin pieni ongelma. Pian naiset tulivat haudalle ja hämmästyivät suuresti. Kivi olikin vieritetty pois haudan suulta, mutta katsoessaan hautaan he huomasivat, että se olikin tyhjä. Jeesus ei ollut siellä. Äkkiä naiset huomasivat enkelin seisoman vierellä ja pelästyivät. Enkeli sanoi heille: älkää pelätkö.
minä tiedän, että te etsitte ristiinnaulittua ja tänne haudattua Jeesusta, mutta hän ei ole enää täällä. Jumala on herättänyt Jeesuksen kuolleista. Jeesus elää. Menkää ja kertokaa Jeesuksen kaikille ystäville, että Jeesus elää ja te näette hänet pian. Jeesus elää! Jeesus taivaan kuningas kuolon vallan voitti. Jälkeen pitkää perjantain näin pääsiäinen koitti. Jälkeen pitkää perjantain näin pääsiäinen koitti. Niin kuin taivaan enkeli mekin iloitsemme. Saamme rientää kertomaan nyt elää Jeesuksemme. Saamme rientää kertomaan nyt elää Jeesuksemme. Merkki elämän, hän ylös nousi nyt elää.